Oli kaunis lokakuinen aamu. Auton tuulilasi oli jäähuurteessa. Talvea lähestyvä jäinen keli ei kuitenkaan meitä pelottanut. Eihän meille voi mitään käydä. Mutta kävi. Se Mikko-poika nyt hengittelee. Noin. Siinä on hengityslaite tossa ja sitten tuolla on tuo turvotusta, koska vasemmalla on haava. Elämän vaikeus, koulunkäynnin vaikeus, jaksamisen vaikeus, oppimisen vaikeus, keskittymiskyvyn vaikeus ja niin edelleen. Listaa voisi jatkaa aika pitkälle. Näitä minulla on ollut. Mutta niin se vain tapahtui 4 vuotta kolarin jälkeen. Ihme, jota ei kukaan olisi uskonut syksyllä 2006. Mä kirjoitin itseni ylioppilaaksi. Aika hieno kysymys. Mä oon aina pelännyt kolarin jälkeen. Mulla on tullut semmonen takapenkkitrauma. Mä oon aina pelännyt takapenkille menemistä. Kun mä istuin siinä kolarissa oikealla takana, niin mulla on tullut jotenkin semmonen trauma mennä takapenkille. Mä oon aina istunut edessä. Ei, nyt muistankin. Kerran istuin takana. Edessä istui yksi 93-vuotias naishenkilö. En viittynyt sanoa, että hei, menehän siitä, minä tulen siihen. Mä olin silloin joku 18 tai 17. Asioista voi selvitä. Katastrofeista voi selvitä. Tämä, niin kuin olette videoista ja kuvista nähnyt, tämä minun juttuni on melkoinen katastrofi elämässäni ollut. Mutta ehkä loppulauseeksikin voisin sanoa, että kaikesta voi selvitä, kun vain pitää toivon yllä. Kiitos teille, hyvä Hämeenlinnan.